nää on moottorit ja se on, mikä tässä on räjytys? Näköjään 20. 20, joo, niin moottorit jäällä, joo. Tää on hyvä meininki. Tää on niin kauhean sara, että ihmiset ei uskalla ajaa lujempaa. Joo, nyt rupes säkeä sataakin, joo, niin. Tää sara, mikä näyttää harmaa. D-asema taste 1 Neste Oil. Ori tupa. 10 senttiä halvemmalla bensaa tuolla, niin kaikki on tuolla. Mikä saatana täällä maksaa? Ei tänne nyt mitään saada. Ei jumalauta. Ei, ei tuu mitään. Hyvin menee. Tänään varmaan kestää jo 5 kilometriä ja kohta loppuu meiltäkin löpö, kun tuo palaa jo vittu valo. Valo palaa, huolestuttavaa. Miten ei, tässä ei, käy? Mitä tästä yrittää? Saatana, joudutaan tönäämään kohta. Hei. Ei jumalauta. Kuskitakin tulee jo hätä, että mistä on ajoreitti lyhty sinne. Vasemmalle. Joo, joo. Tää on tätä. Ei tuu mitään, saatana. Näkyy jotain vitun valojakin rupee vilkkuu, en tiedä sitä, mikä puhallusrat sieltä on meneillään. Vitu hiljaa mentiinkin. Vuoden sitä ikkunasta, minkä nyt helvettiin, saatanan tunarit, tukitte tien täällä. Vittu, mitä sen tuossa tekee? Onko se tyhjää pulloa? Heitä niitä. Täytyy heittää, saatana. Älä vartta vaan heitä kohta. Ikkuna auki nyt. Ei hyvältä näytä. Taksilta leikannut kumi kiinni. Mitä vittu meillä kohtaa?